Ja oikein hyvää päivästkatsilla, tästä lähtee lisää Mass Effect 3:n pelailu, jossa viimeksi oltiin Shepardin kanssa pääsemässä Normandiaa, niin me päästiinkin. Ja nyt meidän olisi tarkoitus mennä siis Palavenin yhteen kuuhun. Joo, muuten vaihon mun casual outfitin kanssa. No joo, ei se mitään. Let's go! Elikkä tää on se maailmankartta, tai galaksikartta. Ja mennäänköhän me ihan päätehtäviä läpi pelkästään, vai kyllä mä luulen niin, että me ei mennä sittenkään vielä Palaveniin, vaan tehdään tämä läpi täällä Cerberus-lappin puolella. Saattaa olla aika vaikea kyllä näillä aseilla, mutta koitetaan. Piu! Search and rescue. The Normandy is equipped with a new and improved scanning pulse that can detect objects of interest. Using this, uncover war assets, artifacts, intel and fuel as you fly around the system. Siis tää on ihan toimivaa tälle, että sä skannaat tällä. Ja mitä enemmän sä skannaat. I found something. Mennään tonne. Ja tässä kolmessa tosiaan tää skannaaminen menee vaan tälle. Ja sä pidät pohjassa vaan periaatteessa tätä probea. Sit sä meet tonne osoittamaan kohteeseen. Valkoinen viiva näyttää, mihin pitää mennä. Ja sen jälkeen, boom, se on siinä. Ja sieltä tulee sitten vuorasetta ja javelin missiä launsereita ja kaikkia siistiä paskaa. Siinä ei vissiin mitään muuta olekaan, ainakaan tämän mukaan. Joten toi on aika yksinkertainen juttu, tosi helppo tehdä verrattuun kakkoseen ja kolmoseen. Tässä skannaamista tosiaan se huono puoli, että aina kun sä skannaat, niin joka kerta Reaperit kuulee sen ja tossa on lukee vasemmassa alkumaisesta Reaper Alertness. Ja niitä tulee koko ajan vaan sitten toi täyttyy ja täyttää loput, niin sitten tulee meidän kimppu. Ei, täällä on, ei ole vielä kaikki katottu. Kohta ne tulee mun kimppu. Tää lukee 50% kerätty, mutta se varmaan tarkoittaa sitten. Ei kyllä se tarkoittaa, että täällä on jotain vielä keräämättä. Mikäköhän se sitten mahtaa olla? Nyt tulee Reaperit päälle, kun mä teen tälleen. Kohta tulee brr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 
toisesta paikasta. Ja näissä hypyissä toiseen tämmöseen Milky Wayhin, niin sinne lähtee tosiaan bensaa kulumaan mulla. Jii, mutta ei näissä tutkimissa, kun ollaan sisällä itse galaksissa. Täällä on taas jotain tuolla näkyy olevan, jotta katsotaan, mistä tulee. Probe in Uranus. Credits recovered. Okei, kelpaa mulle. Varmaan säästän suoraan noihin N7-aseisiin, jotka siinä saattaa kyllä kestää aika kauan, mutta koitetaan. 50... Aha, siellä löytyy. Se on debris field, eli se voi... Sieltä tullut 350 unittia bensa. Tuo lukee 100%, eli tää paikka on nyt kokonaan spotattu läpi. Joten mennään Sanctumiin. Land. Tää on yksi sivutehtävä tosiaan, ei liity mitenkään päätehtäviin. Meillä on paljon vaihtoehtoja, pakko ottaa Liara ja pakko ottaa toi James. Eli biotikko ja solttu. No, käy se meille ihan hyvin. Otas toi vindikaattori, mun vissiin mitään vepomodeja siihen vielä ole. Katana voit pitää. Surikeni ja Predator. No, sulle ei mitään muuta oo. Pakko pelata noilla, mitä mulla on. Kato. No, pistä modit siihen päälle. Tässä ei mitään modeja oo. Pelkästään tossa SMG:ssä. Tässä käy vissiin. On tässäkin modi, katos. Siinä on... modit tossa meidän snipassakin, jes. Säästetään ainakin pisteet sulla. Sä voit ottaa kyllä lisää pisteitä. Vaikka itseasiassa fortifikaatio ei tarvita, pistää karnakee yksi pointti ja pistää vaikka toinenkin pointti. Noin. Saadaan vähän armor damagea siitä, let's go. Mennään kattoo mitä serperuksella on mielessä. Commander, I've got a hail from Admiral Hackett. Put him through, Lieutenant. Shepard,
Cerberus lab, function unknown. We sent in a recon team, but they were forced to pull out before they got very far. Any other intel? We think they're using the facility to warehouse and study Reaper tech. We've been wondering how Cerberus is connected to the Reapers, and this might give us some answers. We're on it. Find out what Cerberus is doing and get me any Reaper tech samples you can, Commander. Hack it out. Hack it out. Mennään kattoo, mitä Cerberukset tekee Reaper-teknologialla. Caution, restricted area 6. Eikä tää multiplayer-mappi. Näyttää aika pahasti siltä. Ja sepä se on. Voi paska. Vihaan tätä mappia multiplayerissa. Update your nav point. Kato, siellä on serperuksia. Normiserperuksia, mitään kummallista siinä. Oh, voi verrata tonne singulariteetti. Ja siellä voit vetää ääni, mulle on tota riivausmiestä. Protective cover! Man! Ei se varmaan mitään kovin vaikeuksia tulemaan. Pistä pistä tonne. Sulla on varppi, ammu se varpilla sitten. Detonaattoreita! Karnakee! Vitsi kun räjähtelee! Ei näe yhtään mihin liikkuu. No. Singulariteetti. Siihen niin. Do it! Nyt! Laita se jo! Pääs leijumaan sinne. Kato, sieltä tulee sentturina, jotka heittää savua päälle. Joo, jotka blokkaa mun näkyvyyden aivan täysin. Tota, pistä suus tonne, mä otan vaan sen suojat pois. Squad, bleble! Vitsin liarako on niin paskan huono fitnessissä. Nyt se lähtee pyörimään tohon Timlarteen. Eikö se loppuis? Voi harmi. Tässä on ensimmäinen, mikä meidän pitää häksätä. Blip! Deactivate! Noin. Well. That's weird looking. Guess we found it. Got the sample. Roger that. Meet you at the landing pad. Tossa on toinen ja tossa on kolmas. Kaikki noi pitää kerätä. Tää on vissi aika nopea sivutehtävä. Tossa muuten pystyy keräämään vähän krediittejä kanssa. Kannattaa näissä kentissä tosiaan katsoa, että mistä löytyy mitäkin. Noin. Second sample located, Commander. Nav point updated. Good work. Paska. Totta kai edes paavana sinne just. Joku pistää mun mielestä turrettiin pystyyn. Elämä väärin kuuluu. Onhan siellä kombatenkin erää, voi paska. Siinä on pelin pahempia vihuja kyllä. Give it up line, siellä on. Ei, siis ei sen puoleen kombatenkin erää itse saa helppoja, mutta niitten laittamat turretit on kyllä ihan sairaan rikki. Mikä se hyppit sit yli? Kato! Nyy, minä olen siinä vai? Keep going. Mistä toi kuuluu muuten? Sieltä! Voi paska, hei! Singulariteet on nopeasti. Voi paska! Voi paska, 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 paska! Laitatko sinne se? Laitto, hyvä. Pistää... Yritti flänkkää mut, saatana. Take a casualties! Ampukaa toi tosta, hei! No varppisi ainakin. Oi. Kuten huomaatte, turretti sattuu. Tuossa on jatkuvasti... Et laita siihen toista turretti nyt. Codex upgraded. Engineer, niin. No niin, mulla ei sitäkään ollut tietoa vielä. Otetaan tosta suojat pois ja se ei... Toi sentturin spämmää tuon savuun tohon koko. Joo, mä en lähde tähän juttuun mukaan. Mennäs kiertää tää koko homma, ettei selkeä. Mä oon ki ovela jannu. Noin. No we can win it. Sure you do. Mun loppu muuten kudit ihan just. Voi paska! Singulariteetti on, kiitos. Kiitos. Ja laita seuraavaksi warppisi. Nää vaan leijuu.
Get the cover! Tota... Mulla on ole! En mitkä tänne ääniä. Siellä on personal logi. Ui! Mistä siellä tuli? Onks toi oma? Just need to hold out until Cortez can pick us up. Nothing like having your back to the wall. Kato, guardianeja. Ei se just pomppas yli, vi. No onneksi sulla oli semmonen. Pistä siihen karmekin. Tarvitsin ammo, siellä on ammo. Kiitos. Noin. Pistäis warppi siihen. Saadaan vähän ne biotic explosioneita. Noin. Onko tää nyt varmasti vaikeammalla tasolla tää peli? On. Miten? No joo. Ei tunnu yhtään, että se ois. Jotenkin mä otan niinku vähän vahinkoa sun muuta. No, en tii. Ehkä mä pelaan sit niin hyvin. Ei se kyllä. Oi, kun vetäisin ohi tosta. Vedäs tohon singulariteen, että blokataan nytten pääsy siihen. Ja sen jälkeen sä voit vetää vaikka karinakin sinne niin. Noin. Tuus tänne. Ah, tulee kylki, katos. Vedä sun singlertit tonne. Ja vedän tonne tommoseen ja tap. Siellä kaikki leijuu. Uusi singlertetti. Ja laitetaan... No tapataan itseasiassa toisen. Mennään on piiloon niinku meneekin. Syyn on katsoin. Niin. Yritti olla piilossa, mutta kun ei onnistunut. Ja blem. Pää irti. Se on serpruksi on mukava tappaa, kun niillä oikeesti rajatkin lähtee irti. Eikö se on vieläkään tullu? Get down! Anteeks. Nyt se läks ilmaa, kun ei oo suojien. Ei sinne menee! Pistäis karnakee vähän. Tupla karnakee. Se kaatu siihen. Joku ampu kyljestä. Ei ole mukavaa tämä. Onks tää missään sentturinoita? No, tuolla on yksi, mut se sille... Hei, pois. Oho, no niin, kuoli. Sanoin, että peli on liian helposti, mä kuolen. Hyvä Abadi. Hyvä, juurikin näin. Get down! Siinä on savutiellä, enkä mä näe mitään. Tosiaan sentturit ei kyllä pitäisi olla mitenkään kovin vaikea tappaa. Etenkin kun mulla on biotic supportti vieressä. Tulis vaan tuon savu tosta pois. Tuli kylkeä taas, pistäis tonne singulariteetti. Ja annetaan ton pyöri, missä se on. Hui! Sehän jopa pikkusen sattu. No. Hei! No niin. Tähän menee hyvin nyt. Wait for Cortez, hemmetti. Fuck that shit. Mennään hakemaan niitä vaan. Se on helpompaa niin jumittaa tuolla. Tonne hyppää alas ylhäältä pari. Siellä on sentturinen kyljessä. No, kun meni jännästä piiloon. Nöö, tanssikasina vähän. Open fire! Hakkaan sinua mun meleellä. Piilo, mitä sä teet? Ei! Kaikki sentturit tulee tuolta. Ei se mitään, mun kombatengineri hoitaa homman. Jonka läpi ei voi ampua, koska se on kombatengineeri. Tuppas tänne tekee simulariteetti. Kiitos. No James näyttää niin vihulta. Osaa katsoa, että onko se vihu vai ei. Noin, sinne kuoli. Energiteeri niin kova vielä, että pystyis spämmiin sitä jatkuvasti. Mutta pistäis tonne Carnage. Mäkin laitan sinne Carnage. Damn it, guys, damn it! Missä mun liara muuten on? Missä se on?
Kumminkin pystyy laittaa tohon niinku... Let's just keep the landing pad clear. Tuli kylkeä joku, ei, kun se pisti savun siihen. On siellä joku! Taking cover, se on siin... No voi paska. Kertääs tommonen kasi tuolta. Vitsi näitten granaatteja. No aina millilleen tarkkaan on heitot. Noin. Karnake. Tulee kylkeä joku kohta, jos mä en tee sille mitään. Coming in hot! Mitä se nyt kuolee toi yks koko ajan? No we got wounded, niin on. Teillä tosiaan on, kun mä oon koko ryhmän tappanut. Ja lisää vaan tulee. Hei, sun... James, sun vieressä on vihu, tapat siellä sen. Ei sit... Sit ees huvita tappaa vihuja. Oho. Mitä? Mitä yks on tullut ylhäällä oikein? Kuolepa sen. Mut loppuu kuritia just kivasti. Onks tässä mitään kuteja? Ei. Onko tässä mitään kuteja? Ei. Totta. Niin. Keep going! Pääsi myös sitä karkua teki. En mä kerkeä mitenkään! Lalalalala. Voi vittu. We're ready for extraction as soon as you can get here. Antapa se, niin varmaan se vaikeustaso on se, että se antaa näistä poteleista vähän vähemmän ammuksia kuin normaali vaikeustasolla. Squall, let's go! Siellä on combat engineer. Kyllä ne vahinkoinkin tekee aika paljon valmistuksia enemmän. Kuka se oikein kuolee koko ajan? Liara varmaan. Come on, tule tänne nyt. Mulla ei vielä fitnessiä kyllä mihinkään, niin tää mun separtikin kuolee kyllä niin helposti, ettei mitään rajaa. Get to cover! Häh? Se ei osunut mukaan. Käytä kasi sitten, kun ei muuten pysty herättämään henkiä. Tapas se. Ammu karnake siihen. Flip! Sieltä tulee. Se landipad ei oo kyllä secure, mutta... Whatever. Noin. Se turretti on semmoinen suurin uhka tuolla landipadillä tällä hetkellä, ei mikään muu. Bet to covers, guys, bet to covers. Tapas toi. Hyvä. Come on down! Toi seuraavaks. Ainakin tottelee mun käskyä, se on jotain hyvää sentään tässäkin. Fences are offline. Eiku online. Älä sitä anna ampuu minun päin. Toi noin. Se pisti uuden tuodettua tonne sisälle jonnekin. Perse kun se ei kuole. Stasis, too broken. Hyvä, kuoli. Nyt tämä näin. Tappakaa se. Tuhotkaa se. Mun periaatteessa ei mitään vahinkoa siihen. Onneksi karnake tekee. Noin. Finally! Se oli vähän liian vaikeeta. That was way too difficult. Commander, we've got our best engineers looking at the Reaper tech you secured from that lab. What was Cerberus doing with it? We don't know yet, but whatever Cerberus is up to, it can't be good. Even if we can't determine its purpose, we've disrupted their experiments. I doubt they'll just close up shop. Agreed. We'll keep sending strikes against the facility. Good work, Commander. Good work, Commander. Chat tuli kredittejä taas vaikka kuinka paljon. Oli tosiaan vähän liian vaikeen näköistä.
Eikä pitäisi olla kyllä engineerille tommonen homma. Saati sitten, kun tulee fantomeita ja muuta paskaa mun niskaan, niin mitäs sitten? Ei näillä aseilla kyllä pärjätä. Pitäis saada joku karnifeksi tai joku semmonen perus kultainen ase käyttöön. Mennäs tonne Skepsisse ja takaisin. Koitetaan saada toi 100%. Se on joku semmonen random paikka vaan täällä. Pitää vaan skannailla vähän aikaa. Reaperit kohta iskee taas. Reapers! Reaper, Reaper, Reaper. Reaper activity, Reaper. Kohta tulee bzzz. No, missä se nyt oikein on? Come on. Where's the hidden spot? Bzzz, sieltä tulee Reaperita. Reaperita tulee. Mistä se tulee oikein? Sieltä tulee Reaperita. Siinä on, kato. Nyt löytyy. Hähä. Reaper's eluded. Bzzz. Kerkeäkö vielä tonne noin nopeasti? Lalalalala. En muuten ota riskiä. Se tulee niin nopeasti nuo riippeet selkään. Väärä puoli. Mä haluan kulmasta tulla sisään. Noniin, nyt on hyvä. Investigoidaan tämä. 200 units of fuel. Sitten mennään pois täältä ja mennään tonne Palavanin kuuhun, eli Turjanien kotimaailmaan. Siis se palava on niitten, siis se, kotimaailma. Onks tää mitään tutkittavaa missä? Scan it! Scan the bitch! Mitä ne löydy? Rescue Turian Brymark. Siellä on jotain. Ei oo sielläkään mitään. Paskaskanni. Ehkä täällä vaan ei oo mitään tällä hetkellä. Tossa on muuten pienkuu, tosi pienkuu. Impera. Just näky. Hädin tuskin tuossa tutkassa. Ei, mitä? Mennään tonne pelastamaan Turian Brymarkki. Balawan's largest moon has been shrouded in secrecy since the dawn of the Turian space age. During the Krogan rebellions, the hierarchy classified nearly all data on the Mene and its sister moon Nanus, because they feared the Krogan could use the moons as weapons by mashing them in the Palavan's surface. Joo. Semmosta. Krokanit suuttuivat. Nää kaksi rotua on aina ollut vähän semmosessa vihamielisessä suhteessa. Confirm squad selection. Me vissi saatiin level upi kanssa, joten karttaa tosta kentän alussa, että mitä voitaisiin laittaa. Weaponit on samat, koska meillä ei oo mitään uutta. No sä et saanut kyllä leveliä äsken. Enkä mä sulle vitti pistäkään mitään leveliä. Fitnessiä täytyy saada kyllä lisää. Itseasiassa laitetaan sitä nyt jo, koska näyttyy aika vaikealta toi nolla paskolla asella hengissä ylläpitäminen. Joten, Turianin kuuhun. Palavanin kuuhun. Sielläkin käydään tappeluita. Separd on jännittyneen näköinen. Oh no. No. Palavan. We have an old friend there. Holy hell. They're getting decimated. Strongest military in the galaxy and the Reapers are obliterating it. Was it like this on Earth? Yes. Shepard, I'm so sorry. Yeah. Commander, the LZ's getting swarmed. James, open that hatch. Let's go, guys. Let's go. Clear landing zone.
Täällä on huskeja maassa. Let's move! Sepati tulee ja kaikki kuolee. Huske on vähän vaikea ampua sen puolelle, että ne vetää ihmerunkutusta. Ellei siihen käytä insinereittiä, koska sen jälkeen ne pysähtyy. Syystä tai toisesta, koska alkaa miettiä vähän aikaa päästä, että hei, mä palaan! Onks tää missään ammuksia? Pitää vähän katsella säästölle. Mä en muista palvelista kyllä yhtään mitään, muuta kuin sen, että täällä on joku... Pruteja tulee ensimmäisen kerran vastaan, sen mä muistan. Prut! Tää on vähän isompi alue kuin multiplayerissa. Pikkusen isompi. Palavelin kuu. Tuolla onpa itse palaveni sitten. Kattokaa kun taustalla näkyy ja sillä on iso riipperi. Oh my god. Iso reaper. Big whipper. Tuossa on kuteja. Anteeksi, thermal clippejä. Moi, kuka sä oot? Se mä en näe mitään, tää kuvarut on niin... Niin tumma johtuen siitä, että tuo aurinko paistaa suoraan näyttöön. Siitä löytyi jotain, mikä se oli. 1250 kreditsiä. Vähän hienoa. Mä sain itseään rahaa. Onks täällä mitään? Muuta kuin pelkkää taustaa ja erämaata. Ilmeisesti pelkästään sitä. Mä en kyllä mun muistaakseni niinku paljon tutkinut tässä pelissä, kun mä ekan kerran tämän menin läpi. Siis... Tää oliko sulla ase kädessä ollenkaan? Olihan sulla. Kyllä mä siis... Noi sivutehtävät tein ja keräsin kaikki mahdolliset kamat joka... Galaksista sun muusta, mutta... En mä niinku kentissä... Alkanut kentäs... Tai nurkkia jumittaa katsomaan, että onko siellä... Mitään kerättävää. En mä muista kyllä semmoista tehneeni. Niinku tämmöstä just... Varmaan löysin ihan automaattisesti, koska nää on mitenkään... Kovinkaan suuresti piilotettu tähän peliin millään tavalla. Find the commander officer. Joka ei ole se Primarkki vielä, mutta... Knowledge of the Terran is our only advantage here, and that's not going to last forever if they keep throwing their forces at us. Nyt tuli level up. Yes! Vissiin kaikille tuli. Pistäis warppiin yksi pointti lisää. Saadaan vähän reacher speedia siihen kykyyn. Sä et tarvi mihinkään laittaa, etkä siihenkään vielä, koska mä tarvitsen säästää teidän pisteitä vähän hauskempiin asioihin. Viperi. Vaihdetaan. Paljon hauskempi. Mitä ihmettä? Siis kun pistää automaattisesti nämä modit tähän päälle. Okei. Okay. Viper on semmonen semi-automaatti tämmönen. Jolla pystyy ampumaan aika hyvää sarjaa. Tai nopeemmin mieluumminkin kuin tuolla mantiksella ja... Ei niin tehokas ase kuin mantis, mutta tykkää Viperia käyttää paljon enemmän kuin tuommoista single shotti stiperia. Yes sir. Sergeant Bardas, find a way to get that comm tower operational. Sir. General. Commander Shepard, heard you were coming but I didn't believe it. General Corinthus. I've come to get Primarch Fedorian. Primarch Fedorian is dead. His shuttle was shot down an hour ago as it tried to leave the moon. That's gonna complicate things. Damned Reapers. I'm sorry. That's a big loss for everyone. Reaper bastards. So what happens now? The Turian hierarchy provides very clear lines of succession. Right. General Corinthus? With such heavy casualties, it's hard for me to be certain who the next Primarch is. Palavan Command will know. However, at the moment, contacting them is impossible. The comm tower is out. Husks are swarming that area. We can't get close enough to repair it. Well, I'm not leaving this moon until I know where the new Primarch is. I'll fix your tower. Thank you, Commander. I'll take care of things on this end. All right, let's go. Ei mulla mitään Avengeria ollut kädessä äsken. Siis toi rynkky. I see the comm tower to the left of the main barricade in front of Palavan. Let's go.
saatiin Renegade Pointseja lisää, niin kuin kaikki työkatsojat halusitte. Tästä tulee täysi pahis meidän separista, johtuen täysin teistä. Ei minusta, vaan teistä. Shoulder guardi löytyi sieltä. Pistol piercing modi. Ihan jee, sortaa käyttöä saman tien, koska se ei kumminkaan painoon vaikuta millään tavalla. Ja sillä pystyy sitten ampumaan tiettyjen armored yksiköiden läpi. Mikäs se oli? Tossa tulee ainakin pistol magasana upgrade, sen näkee pitkän matkan päästä. Hyvä, saatiin pistooli magasin juppin, joka lisää huomattavasti klipsoissa. Nice, täältä löytyy kaikki kiva, kun vähän etsii. Mut ongelma on siinä tässä pelissä, että nähän voi tosiaan ostaa, jos haluaa, nää päivitykset kaupasta, jotka on jäänyt keräämättä. Ainakin nimiä käsitin, muistaakseni. Mä nyt ihan varmaan, mutta suurimman osa ainakin pystyy suoraan ostamaan, josta ne jää jotain. Siellä löytyy taas lisää armor-kustomointioptioita ja sitten löytyy mitä muuta. Assault PS modi. Skimitari-haulikko. No, vaihdetaan ton Jamesin haulikko siihen skimitariin. Se on ihan jees. Pitäis mennä ekaan tänne vai? No pitäis joo, mut puhutaan tuolle Soltulle ekaan. Eiks sit saanu jonkinlaista expaa, kun sille pöhy? Okei, ei vielä. Mun pitää hypätä sen turretin päälle kohta ja tehdä juttuja. Ilman spoilamatta mitään. Joten let's go ja kill some fucking huskies. Huskit on helppoja kyllä tässä pelissä. Vähän niinku tuo viimeinen tehtävä oli helppo kaiken puolin. Pitääks soimaan musiikki? Action musiikki! Shepard! Action, action stations! Noin. Oho. No. Kun se liikkuu tyhmästi. Ja tää on Viperi samalla tavalla kuin toi Valiantti, joka on multiplayerin N7 ultra rare ase. Niin se lataa ihan tolleen vaan blöp. Se on siinä, se on ladattu. Siinä ei kestä niinku periaatteessa yhtään sekuntia sen lataamisen kanssa. Another reason why I like this weapon so much. Tuossa on taas thermal clippejä vähän lisää. Onko se mitään muuta? Muuta kuin eeppinen musiikki tietenkin. Let's go fix that fucking tower. No. Onko ne huskeja vielä? En mä sitä tarvi käyttää mitään. Vedä singulariteetti siihen ja noin. Missä niitä huskeja nyt oikein on? We can't repair it from this panel. James. James, you're up for tower repair. On it. Might take me a while, but I'll do my best. Koska mä tarvitsen Liaraa singulariteetin kanssa. Kato huskeja. Yes. Ready, Liara? You bet. Let's take these monsters. Let's take these monsters. Vettä siihen tota. No. Vitsi, kato kun se heiluu. Noin. Ei pysty tehdä mitään. Se heiluu niin paljon. Jotain hakataan täällä, mä kuulen sen. Varmaan Liaraa. Mitä sä teet, Liara? Tapan niitä joskus vaikka. Ei, kun sä mä tsiä piiloon. Niin, olen vain tämmönen Liara. Vähän enemmän vahinkoa tulee aikaisemmin, kun on tää piesimoni, mutta kumminkin tää hurrikeeni on ihan kuraa. Hurrikeeni, kun mikä tää on? Predatori. Ihan paska pistoli kaiken puolin. Tästä on tommonen. Tuossa on muuten termoklippejä lisää. Ihan vissiin pystyn ottamaan tommosesta plaatikosta ilman, että loppuun kesken. Se jumitti siihen keskelle. Hyvä. System repaired. General, do you read? The comm tower is now operational. Let me know when you've got something. I'll help your men till I hear from you. Understood. Shepard out. I'll contact you when I'm done. Speaking with the fucking trailer accent.
Sille ne puhuu on Turian. Hauskoja pikkukavereita. Miks siinä tuli Fire Explosion oikein? What the fuck? Onks sulla tuli kuteja täällä vai mitä ihmettä? No, mene syt taas mulle. Oho! Joo, jos mä tässä kuolen, niin mä kyllä... Mä ikinä annan anteeksi kyllä sitä... En mä millekään huskeelle voi kuolla. Come on. That would be absolutely hilarious. Se mikä kannipaali olla kuin huskee. Mitä mä oikein luen täällä? Tuli aina vaan lisää. Hyvin toi polttaa toi mun karni. Karnivore. Karnivore. Mikä se oli? Karnage. Eihän mulla karnage ollu. No niin, se on insinereitti, mitä miekin. Menee kaksi eri kykyä sekaisin tässä pelissä. Tosi molemmilla melkein sama periaate. Karnake vaan knockbackkää porukkaa, että se on sen puoleen ero. Pieni ero. Molemmat kyllä tekee tulivahinkoa, että ei sen puoleen. Moi, olen takaisin. Olen back. Here I am. I'm Shepard. What have you got? As your partner said, succession is usually simple. But right now, the hierarchy's in chaos. So many dead are MIA. I need someone. I don't care who. As long as they can get us the Turian resources we need. I'm on it, Shepard. We'll find you the Primarch. Kuka siinä on? Garrus. Garrus! Vicarian, sir. I didn't see you arrive. At ease, General. Good to see you again. I thought you'd be on Palavin. If we lose this moon, we lose Palavin. I'm the closest damn thing we have to an expert on Reaper forces, so I'm advising. James, this is Garrus Vicarian. He helped me stop the collectors. He's a hell of a soldier. Lieutenant, good to see you too, Liara. Good to see you in one piece, Garrus. General Corinthus filled me in. We know who we're after. Palavin Command tells me that the next Primarch is General Adrian Victus. Victus? His name's crossed my desk. Know him, Garrus? I was fighting alongside him this morning. Lifelong military. Gets results. Popular with his troops. Not so popular with military command. Has a reputation for playing loose with accepted strategy. We need him. Unconventional thinking might be the only way to save Palavin. And Earth. He'll do whatever it takes. Reminds me of an old human specter I knew. Okay, let's get him on the shuttle and get out of here. Commander! Shepard, come in! Can this wait, Joker? We're in the middle of a war zone. We've got a situation on the Normandy, Commander. It's like she's possessed. Shutting down systems, powering up weapons. I can't find the source. I need the Normandy standing by. We may have to bug out. Should I go back and take a look? Do it. Garrus, you said you were with Victus this morning? Yeah, but we got separated. He went to bolster a flank that was breaking. Could be anywhere out there. We're trying to raise him, Commander. Incoming Harvester! Headed for the airfield! General, tell Primarch Victus we'll rendezvous here. In the meantime, let's go take care of whatever that thing dropped off. Coming, Garrus? Are you kidding? I'm right behind you. I'm right behind you, Garrus Vicarian. Nyt se pudotti varmaan tonne Bruten, oisko ollut? Noita isoja lentäviä paskoja ei multiplayerissa kyllä näy, mutta tässä niitä näkyy. Mutta Bruteja. I need to kill some broods. Jay, is that you breathing so hard? Atmosphere's a little thinner than I'm used to, is all. Defend airfield. Better than oxygen any day. Mitäs kykyjä sulla Garrus oikein on? Katsotaan. Sun... Concussive shotti, okei. Okay. Ei sillä ole mitään väliä, ammu siltä. Se knockback käytyy siitä huolimatta. They are Turians. Koska nää on
Marauders! Marauder shields. Ne on riippereitä, jotka on tehty turjaneista. Aha, moro! Mitäs siellä? Tuli vaan tuijottaa se mun vieraan. Moro! Perseet, kun on liian lähellä. Can't hit you fucking people. There we go. Sovi sijaamus laitakohan vieressä, niin mulla on loputon määrä kuteja. Vedetäs tonne käsyshotti. Vedä se. Bam! Siellä se Reaperi on. Reaperoi kamaa. Viper tosiaan paljon vahinkoa tee, mutta niin kuin mä sanoin, mä tykkään siitä, että se ampuu monta kutia kerrallaan, niin se riittää mulle. Ainakin nää alussa peliä. Mutta taas mä... Totta kai jos mä niinku vaihan snipuun, niin se on ehdottomasti Black Widow! Valianttiita se vissiin yksin pelissä saa. Ainakaan uskon niin. Toi Maradit puffaa noita huskeja, ne saa pieni armor plating, kuten näette, ja se... Ei nyt niinkään tee mitenkään haastavimpia huskeista, mutta mieluumminkin ärsyttävimpiä vaan. Nyt tulee kyllä päälle pahamoisesti. Noin. Siellä on vielä yksi Marauder Shields. Mitä se väisti? Tai koitti väistää? Hyvä. Kertaa nää upit talte. Sieltä tuli Assault Rifle Magazine upgrade, joka antaa lisää termaklippejä sitten meidän Assault Rifle, jota mä en varmaan tässä tuu käyttämään kovinkaan paljon. Onko me missään niinku Mass Effectien pelailussa? Ykkösen ja kakkosenkin, niin mä en ole varmaan kertaakaan käyttänyt Assault Rifle oikein ollenkaan. Multiplayerissa mä totta kai kaikki on tullut tutus, kun mä niitä käyttänyt, mutta... En mä varmaan tässä oo. Mikä se oli, mikä siinä äsken tuli? Joku armor... No, ei siinä lukenut. Varmaan expaa tai rahaa, en tiedä, enpä kumpa. Noin, se oli Airfieldi. Mennään seuraavaksi tappamaan bruteja. Go ahead. Still trying to raise the Primarch, but we've got trouble back here at the main barricade. If the Reapers breach it, we're done. On my way. Nyt tulee varmaan tän vaikein kohta, jos mä oikein muistan. This is not very easy. Tosi hauska kylläkin. Ammu se huski sitä pois. Pitää ladata oikein se aika, et sitä muuta vaikeutta sukkoa. Ellei sattu Marauder Shieldseja. Nyt on hyvä aika ladata. Lataa muuten aika nopeesti. Noin. Kyllä ne kuolee, kun pelkki huskee tulee. Tiiäks tää, kun näin paljon vahinkoa on? Osoittaa kyllä se, että mä muistan tästä pelistä yhtään mitään. Vai Vision Barrel, Tyhmä meksikaani. Stupid Mexicanos. Tässä lähtee jotenkin miellyttävä ääni, kun tällä ampuu. No niin. Huskit loppuu nytte. Ei oo noin paljon huskeja. No niin, menkäs pois sieltä. Brute! Siinä on Brute! No niin. Holy hell! What is that thing? It's a brute! Hey! Se on kanssa turjani. Nyt vedetään kyllä vähän paskaa sen naamaan. Meillä on niin paljon armor piercing juttuja, että tää ei pitäisi olla mitenkään kovin vaikea tappaa. Wooo, kauhee dramaattinen musiikki, kun Brute vaan käy kimppuun. Se on ihan normi vihu. It's not that fucking weird. Voi vitsi, kun me ei onnistu tota tekemään. Ja syö mut. Voi vittu. Huski tappu.
Mä oon tottunut liikaa siihen, että tossa multiplayerissä niin kun siellä meletät jonkun huskin, niin se knockback käytyy siitä. Eikä se välttämättä aina ota kiinni, mutta ilmeisesti tässä yksin pelissä on eri asia. Mutta se on mitään muuta hankalaa kuin se, että no, niin se on periaatteessa mitään hankalaa. Ne aina suojaa ton päänsä, ei mitään muuta, ja pelkät tulikudit tai tulikyvyt, niin ne polttaa tuon armorin pois, nyt se kuolikin jo. It's not that hard. Codex updated. What's the word on the Primarch? Still can't get a stable comm link. Okay, I'm going on foot. Shepard out. Garrus, take me to the last place you saw Victus. Take me to the last place you saw Victus. Mennään hakemaan Victus meille takaisin. Victus, what the fuck? Nyt meni kyllä ihan väärät videot sekaisin omassa päässä. Noni, Garrus the Garian. Näytä mihin me mennään. Should be pretty quick, unless we find trouble. Garrus Vigarian. And this is my rectum. Ei mun sinne vielä pitänyt mennä. No ei se mitään. Ei se mitään. Look at Palamon. No look at. The big one. That's where I was born. That's what I was born. That's rough. Still have family there? My dad. A sister. How bad is it? 3 million lost the first day. 5 the second. How's your military holding up? Look around. That should give you some idea. You're putting up a good fight. For now. But how long does it take before the fight's kicked out of you? If they'd only listened to your warnings about the Reapers, you might have been ready. Maybe. Hard to figure how you prepare for something like this. Vai Garrusilla on sisko? Okei. Okay. Tuommoista yksityiskohtaa mä en tiennytkin. Sieltä tulee huskiarmeijää. No. Hei! Vitsi, noin tuli. Nää omat on kyllä turhia. Tämä muistuttaa melkein multiplayeria. Sitten se herää heikki. Miten ne tapahtuu? Kato, mitä toi kipitti toi kärsyt? Taisi tulla paskat housu niin kuin huskit kyppäksi kakkassa kippua. Kato mitä se kipittävät. Leave the fight to make nice in some boardroom. This summit is the only chance we've got. None of us is beating the Reapers alone. Beating the Whippers. We're going to beat the Whippers. And be the Whipper. Soldier, you okay? Yes sir, we'll make it. Have you seen General Victus? Half hour ago, himself. Okay, good luck. Yes, sir. Man, how many troops in that crash? 50? 75? Not sure. Sounds right. Hard to see a beautiful ship like that go down. Whoa! That was a little closer than I'd like. I'll say. I'll say. Nyt Jamesi vähän sitä suuta suppurammalle. Meillä on tehtävä, me pitää tehdä, ja Separdi johdattaa meidät sinne tällä erittäin kauniilla, riipperöidyllä naamallaan. Where's the Krogan and Batarians? Where's the meat? It's not that easy. The Batarians took the first hit when the Reapers arrived. Not much left of them. And the Krogan have never forgiven us for the Genophage. Right. Turians sterilized them. Salarians came up with it. And the Krogan hate them both for it. So they won't be joining us. Too bad. I fought with the Krogan. They're tough sons of bitches. Krokanit on kyllä hauskoja tosiaan. Nyt meillä on 6 pistettä. Nyt ollaan käyttämään niitä. Elikkä... Overload key. Millä mä saisin? Overloadin varmaan räjäyttää sen puoleen. Se on siellä hauska. Odotas siihen 1 piste. Ensin reitti, käytetään 4 pistettä. Mieluummin me damakea, me ei tarvita AOE-kykyä kyllä. 1 piste voidaan säästää vielä. Mitäs siä? Sulle ei ole laittu mitään. Pisteet. Pistää armor piercing ammo aika paljon pojoja ja sit
Laitetaan Turian rebelii vähän ja... Tullekin overloadi. Saadaan vähän porukkaa matalaksi sillä. Pistäs noin armor piercing ammot päälle, kiitos. Ne on aika hyvät. Itekin haluaisin kyllä, jos semmosia ois. The Genovage. Ei mun varmaan täydy siitä mitä teille kertoo. Jos ette tiedä, niin en spoilakaan. Okay, double time. No Reaper taking this Primark from me. Right behind you. Ja taas läks musiikki soimaan. Clear the camp. Roger that. Mikäs se lampu oikein tossa? Totta kai tää Marauder Shields. Koska se on sitten nimi tietenkin. Ja sitten menee syömään sitä ruumista. Ette nyt syö sitä ruumista siellä yhtään. Et sinäkään. Aivot vaan näkyy, kun se söi sitä. Hyvää Marauderia. Ne on kannibaaleja. Ja noitten syöminen sitä auttaa sitä, että saa semmosen samanlaisen armor platingin kuin toi... No huskit ikään kuin madarit puffaa niitä. Onko täällä mitään? Kerättävää? Onko? Ei silloin. Tossa on. Yes. Mä kuulin Bruten murina äsken. Sniper rifle in hand scope, joka on kyllä ihan turhaa. Siinä on Brute. No niin, kaikki vaan kiinnittää hyökkäystä siihen. Kill the Brute. Mun pitäisi olla nytte... Ei tuo kylläkään, mutta... Tämä. Se hakkaa sen ruumista vielä. Oho! Sehän osu. Niin, kun se munisee. En mä jaksa tota pelastaa. Tapas toi. Kuoli. Kannibalit ihan turhi. Miksi mä oon... What? Okei. Okay. I don't know what that was all about. Tuleeko teet lisää vielä? Kato, siinä löytyy... Mikä tää? Black Star. Jaa. Arvatkaa muistinko tommosen aseen kyllä. En sitten yhtään. Mä nyt testaan jotain asiaa. Tehdään tommonen tommonen. Sitten sieltä sen overloadin. No kyllä sit tulee varkkoon niinku meinasinkin. Ja miten miksi se äsken räjähtänyt? Kaks putee! Lisää overloadia. Räjähti jo. Let's bring these goddamn bastards to their knees. No niin, overloadia. Taas kohta kaatuu Garrus Vagarian, kun ei se oikein osaa ampua ketään. Mutta kun this is my rectum, sitä se kyllä osaa. Hei, piläs nyt tota overloadia tossa. No, sieltä tuli fire exposeneita. Aina yhtä mielenkiintoista katsoa, kun ne räjähtää. No niin, lisää vaan. Missi toi Karnake räjäyttää kanssa mun ton insinereitin. Loogisesti kyllä. Oho, joku tulittaa. Ja saa oikein kunnon tähtäystä. Oh, tulittaa vieläkin aika kovaa, hei. Tossa noin. Suojat täyteen, kiitos. Noin. Marauders! Helppo yksikään sen jälkeen, kun niitten suojat lähtee pois, mutta... Nyt tässä pursti on kyllä ihan ylipalttisen tehokas näillä vaikeusasteilla. Jälleen kerran ainakin multiplayerissa. En siitä tiesi tästä. Pitäisi olla kyllä ihan samanlainen, että... Se yksi purske, niin... Suojat ja melkein kaikki heltit pois. Se riittää. Onpas tommoinen taustajoukko vähän paska. Mitä te teette siellä? Kato. No en minä menen tässä pois, ettei tää mitään ole. No. Joo, hyvin menee. Ei yrittänyt edes ampua noita vihuja päin. Siinä on oikein Turiani. Antaa ton Separdin hoitaa. Separd tulee ampumaan sieltä. Niin on Separdin kyllä hoitaa kaiken, ettei sen puolelle.
Moi. Me pelastettiin. General Victus. Yes? I'm Commander Shepard of the Normandy. Not Commander. I know who you are. I can't wait to find out what brings you out here. Vicarian, where did you go? Heavy Reaper unit on the right flank. I believe your exact words were, get that thing the hell off my men. Appreciate it. General, you're needed off planet. I've come to get you. It will take something beyond important for me to leave my men or my Turian brothers and sisters in their fight. Fedorian was killed. You're the new Primarch. You're needed immediately to chair a summit and represent your people in the fight against the Reapers. Se on palaveni. Ja se palaa. I'm Primarch of Palavin. Negotiating for the Turian hierarchy? Yes. I've spent my whole life in the military. I'm no diplomat. I hate diplomats. You're all I got. This is crucial. I need you on top of your game. Are you in or out? What's your tone, Commander? Look, you've met the Reapers head on. You're overqualified. See this devastation, Primarch? Double that for Earth. I need an alliance. I need the Turian fleet. Give me a moment to say goodbye to my men. Without him down here, there's a good chance we lose this moon. Without him up there, there's a good chance we lose everything. Look at that. And they want my opinion on how to stop it? Failed C-Sec officer, vigilante, and I'm their expert advisor? Think you can win this thing, Shepard? Yeah, I don't know, Garrus. But I'm sure as hell gonna give it my best shot. I'm damn sure nobody else can do it. For whatever it's worth, I'm with you. Welcome aboard. Are you ready, Primarch Victus? One thing. Commander, I appreciate your need for our fleets, but I can't spare them. Not while my world is burning. But if the pressure could be taken off Palavin... That's a pretty tall order. We need the Krogan. I can't see us winning this thing without them. Get them to help us, and then we can help you. The Krogan. Looks like your summit just got a lot more interesting. Kyllä talon aamulla krokanitkin pitää sulle yli puhua. Mä saatiin Turian fliitti nyt, no. Apologize for being so frank, Commander, but your plan feels doomed to failure. We know. We've been there before. But Madam Counselor, let me... I'm not the only one that feels this way. The Salarian Dalatras is livid. Some of these issues are hundreds of years old. Time to let go. Perhaps. Still, we can't help but feel that this summit is a waste of your time, and we can't afford to have it waste ours. We must focus our attention on the arrival of the Reapers. So no, the Asari will not be at your summit. Our alliance would be stronger with the Krogan. You need them. We all do. Good luck, Commander. And goodbye. Tyhmät asarit. Commander, Admiral Hackett's available on VidCon. No katsotaan nyt se vielä. Commander, have you retrieved the Primarch for your summit? Yes, sir. But the Asari are staying on the sidelines. They'll regret that. The time for unity is now. The Salarians will be there, though. You don't sound very optimistic. We expect the Krogan will be joining us, too. I see. Well, then you've got your hands full, Commander. Was there something else you needed to discuss? Goodbye. Nothing more, sir. Keep me posted. Hack it out. Me halutaan sulta nyt kysyä yhtään mitään. Ikävä kyllä. Zurgees. Alliance funding. Oh, tuli ihan hyvät rahat. Katsotaan, mitä meillä täällä on tällä hetkellä. Alliance. Joo. Exerberus. Total military strength. Effective military strength. Siinä on Primarch Victus. Moi. Commander, thank you for allowing me the use of your ship, and for going along with this plan.
Garrus said he had to attend to the Normandy's weapon systems. Something about calibrations. Sounds like Garrus. I'm sorry to say the Asari counselor won't be joining us. She thinks there's too much bad blood with the Krogan. She may be right, but there'll be a lot more blood. Real blood, if we don't try. When you put it that way. The sooner we have this summit, the sooner we'll know. Is there something else I can help you with? No. Thank you, Primarch. My thoughts are with Palavin. And mine with Earth. And mine with Earth. Kiitos, Primarkki. Mikä se nyt oli? Commander, Edie just went offline. What do you mean, offline? I don't know, she's not responding and I can't access the AI core diagnostics. You better get down to deck 3. Commander, comm systems are going haywire. Whatever's happening is centered on deck 3. See if you can get to Edie. I'll check the AI core. No mennään katsomaan Kryydekki vielä. En lopeta nauhoitusta vielä. Mennään katsomaan tää läpi. Näette mitä Edille tapahtuu. Idi, onko Idi täällä näin? Täällähän se pitäisi olla jossain näin. Täällä näin. Tässä pystyy resettää kaikkien powerit jos haluaa. Mitäs tässä pystyy ostamaan? Tässä pystyy ostamaan ylimääräisiä kykyjä jos haluaa. Wow! Mut meneekö se sitten... Että jos tää nostaa, niin meneekö se sitten sen energiteni niinku päälle? Korta. Eli nyt se meni sen päälle, eikö mennykki? Meni. Joo, Nope. Ja vielä kerran, nope. Not going to do that. Vittes se lisää pojaa. Noin. Mennä katsomaan, mikä tää on. Joker, what's that sound? Fire extinguishers, Commander. Could be an electrical fire, or something. I'm going in. Edie, talk to me. Is there a particular topic you wish to discuss, Shepard? Edie? Yes. You're in Dr. Eva's body. Not all of me, but I have control of it. It was not a seamless transition. Nice going. Well, if it means having full access to the Prothean data in its head, good work. I reasoned along similar lines. So if you're in there, are you still in the ship? I exist primarily within the ship. For optimal control, this unit should remain within Normandy's broadcast or tight beam range. Are you planning to take that body somewhere? Normandy's weaponry is not suited to every combat situation. This platform could provide limited fire ground support. You mean you could come with us? Correct. This body could accompany you to areas the Normandy cannot reach. We can do that. I'll tell you when I need it. Excellent. I will run tests to ensure that it matches or exceeds the capabilities of organic squad mates. However, my first step should be restoring functionality to the Normandy to reassure the crew that all is normal. Just don't be surprised if the crew is a little wary of your new body. It was shooting at them a little while ago. An excellent point. I will take it to the bridge. Joker will also want to see it. Joker will also want to... Renegade pointteja taas vaihteeksi, yes. Toi Edi on kyllä sen puoleen hyvä, se on ihan kiitettävä apu kyllä noissa tehtävissä.
Idi. Se otti sen ruumiin käyttöön. Tai sen ruumiin, mikä nyt olikaan se robotti. No ei mulla nyt ole minuuttia ainakaan vielä, joten... Eiköhän me tästä jatkaa seuraavalla kerralla ja... you want me to pass you on nightclub? Joo. Siellä olisi Arja, help request. Sitten Embassy olisi taas tehtäviä siellä ja... Make me a Spectre. Keidan Spectre. Okei. Okay. No sen kun menet. Joten tästä jatkuu seuraavalla kerralla varmaan Typing of the Dead. Luultavasti viimeisen kerran, koska se ei mitenkään pitkä peli ole, ja sen jälkeen mennään takaisin Mass Effect 3:n riipperöintimaailmaan, jossa Shepard pelastaa koko maailman ja universumin. Ja sen jälkeen, en tiedä sitten tuleeko uusi pelailu vai jatketaanko kenties jotain muuta jännää. Se jää nähtäväksi. Mutta seuraava kertaa. Se on moro.